kuvauksen. Joo, semmonen Terminaattori-peli, että katsotaan. Tätä... Pikku chillillä pääsee. Jaha, noi lähti yksi sopivasti eka. Hei, Moto, jahtaessa Janne, mä jahtaan... Mä jahtaan kuuta. Oho. Minä oon Janne Blitz. Siis kuka jahtaa ei. Minua? Ketä minä pakenen? En mä tiedä. Vähän kaikkia. Tuolla tulis kuu. Et nyt jo kaikki lähditte jahtamaan kuuta. Käyhän se näinkin. Otetaan kuu eka pois. Eikö hitto, tää muuttuu kummitukseksi. Niin ei voi takaperin tulla päälle. Oi joo, nyt minä törmäsin Chambon. Ai niin, sen olisi voinut panna pois päältä sen host card. No, mä jahtaan Janne. Täällä on vähän. Kuka on tuolta ovat? Niin, tuleessa jo. Sitten se rekka tulee päälle. Ui, minä pakenin tänne sivuun. Tässä voisi olla enemmänkin näitä pikkuautoja. Harhauti humpa. Ei vielä, kun siis kuulla alle pikseli helppiä. Perkele, nyt! Nyt tulee noutajia. No niin. Nyt Janne. Oi oi oi, sieltä tulikin Pirk suoraan päälle. Oi vitsi. Ja kaikki jäi minua odottamaan. Kuu pääsee karkkuun sen. Tää on kuollut. Kuu on kuollut. Ai! Kuoli jo. Minä en huomannut edes. Tää on hyvä, kun ottaa tämä race mode vielä päälle, niin täällä on hyvä tilanne. Nyt no niin. Se ei kestänyt kauan. Se ei kestänyt kauan. Kukas sitten?